Mä tarvitsen katseltavakseni siigaalisyksyn. Siigaali mä katson ja mä kuva sitä jakson. Siigaalisyksy, se on syksy kaikkein makoisin. Yes! Se alkaa siikan syksy, olen tuollakin jo voiton puolella nimittäin. Tämä on toisiksi viimeinen jakso, perkale sentä. Ja tässä jaksossa mulla on jälleen kerran kaksi elokuvaa. Ensimmäisenä on tämmönen filmi kuin Belly of the Beast, eli Spedun kehto. Eli vuoden 2003 elokuva, jonka on ohjannut sitten tämä hongkongilaisen elokuvan ekspertti Chin Siu Tu. Tässä elokuvassa Steven Seagal näyttelee, kyllä, CIA-agenttia, ex-CIA-agenttia, ex-CIA, Jake Hopper. No, Jake Hopper on eläkepäivillä ja tällä, ja sitten käykin ilmi, että sen tytär, poikaystävinen näin, on matkalla Thaimaassa, ja sitten semmoinen terroristiliiga sitten kidnappaa tämän tyttären, ja sitten myös niin kuin sen kaveri, joka sattuu olemaan joku senaattorin tytär. No, kyllä te tiedätte, mihin tämä johtaa. Siikan lähtee totta kai Thaimaaseen sitten etsimään tätä tytärtä, ja etsii sitten saa vähän pilluakin siinä sivussa, se saa sitten niin kuin muidun siihen rinnalle. Sitten, ja tää on niinku semmonen parisuhdedraama, mikä ei niinku, mä oon nähnyt aika paljon näitä tämmösiä niinku epäuskottavia parisuhdejuttuja Seagal-filmeissä, ja tää on yksi niistä, että mä en hetkeäkään niinku usko mitään siis se niinku yhtäkkiä vaan se nainen tulee, että joo vittu mä tulin tuomaan ruokaa sulle, mä näen sut, niinku joku random valko, vittu random satanan valkoihoinen äijä on jossain klubilla tällä, ja siis se muija on siellä niinku ilmeisesti joku tämmönen, tiiäksä, mitä ne on, näitä seuranpitäjiä tällainen, ja sitten joo, vittu kun on hyvä, ja se niinku tulee tuomaan ruokaa, ja Seagal käyttäytyy ihan mulkusti koko ajan, ja silti ne on niinku ihan vittu in love. No, se siitä, tää ei todellakaan ole, tämä ei ole rakkauselokuva kuitenkaan, vaikka olisi oikeastaan, ehkä jopa mä toivoisin välillä, että nämä olisi pelkästään rakkauselokuvia, koska vain siinä pääsee Steven Seagal oikeisiin atmosfääreihinsä näyttelyskaalassa. Tämä on action-elokuva kuitenkin pohjimmiltaan, ja Chin Siu Tung on todellakin tehnyt semmosia elokuvia, hienoja hongkongilaisia elokuvia, kuten Chinese Ghost Story, olisiko se 87, 88, ja sitten Terracotta Warrior. Se taisi olla vähän ehkä 90-luvun puolella. Anyway, sitä huitteella kuitenkin, ja ilmeisesti aika kunnioitutte tämmönen toimintaohjaaja kotimaassaan Kiinassa, tai no siihen aikaan se oli Hongkongi, tai no kaupunki, no miten se nyt sanookaan, niin. Mut kuitenkin, niin tää on Chin Siu Tungin ainoa länkkäriohjaus, eli kuten muut maanmiehensä, esimerkiksi John Woo ja Chui Hark ja Ringo Lam tulivat vuolemaan kultaa omilla elokuvillaan, omilla omintakeisilla elokuvallisilla tyyleillä länsimaihin, ohjaten esimerkiksi Van Damme ja muita action starboja, niin teki siis myöskin sitten toi Chin Siu Tung, ja en tiedä mitä tapahtui, mutta tämä jäi hänen ainoakseen teokseensa. Voiko sinä ehkä olla semmonen, että tää on oikeastaan aika paska filmi, mutta siikalasteikolla tää on oikeastaan aika jees. Ensinnäkin täytyy sanoa, että niin kun tää, että kun tää ei niin kun yhtään ole Seagalin näköinen elokuva, tää ei yhtään niin kun Seagalin tyylinen elokuva. Belly of the Beast ei viittaa Seagalin kaljamahaan, vaan no siis se viittaa tähän vaan hankalaan tilanteen, missä tämä henkilö on sitten. Mutta vittu, tää on tämmönen vähän niinku vuksia. Tässä on tämmösiä niinku tekö virefuuta ja tämmöstä niinku, kun ei Seagal oo sen tyylin äijä. Ja muutenkin tää tarina ei tunnu niinku siltä, että tää sopisi niinku Seagalin. Mä voisin kuvitella, ehkä niinku Van Damme voisi olla tässä paremminkin, sopisi tähän. Tai joku ehkä, esimerkiksi Mark Dacascos vaikka, tämmöisestä länkkäristä. Vähän tämmönen fish out of water, että siis niinku amerikkalainen menee yksin niinku Thaimaahan ja sit siellä niinku. Mutta vittu, tää menee just niin semmosia, vittu mun perusuria saatana kun vaan voi olla, että niinku, joo, Seagal, siinä niinku, miten se nyt sanois niinku, siis, kun, vittu kun tää elokuva suurimmaksi osaksi sitä niinku tyypillistä tämmöstä, että Seagal menee ja etsii johtolankoja, että missä se tytär on ja tällä, ja mä hetkeäkään usko, että Seagal on pätkääkään huolissaan siitä tyttärestään, niinku siis, se ei mitenkään huolta niinku näyttely, tiedätkö,
näyttelyn niin taidoissa tai niin missään kohtauksessa, että olisin vaikka sanonut, että ei vittu, mä niin paljon rakastan mun tytärtä, vittu missähän vituissa on, ei vittu, ja se on varmaan joku saatana raiskaa sitä, voi vittu. No, toi olisi ollut Oskari arvoinen klippi jo heti. Mutta niin kun, siis tarkoitan sitä, että niin kun, Seagal, siis tää niin kun, on niin by the book, Seagal tietää tasan tarkkaan mitä se tekee, se ei hetkeäkään niin kun, se ei vapise, eikä se, mikään ei tunnu niin kun, tuntuvan sille yhtään missään. Mä en tiedä kuinka paljon Seagalia kiinnosti tehdä tätä, mä en tiedä minkälainen suhteet sillä oli Jin Xiu-tungiin, voisin kuvitella, että se ei ihan kauheasti englantia puhunut tällä, minkälainen se meininki kuvauspaikalla, en löytänyt mitään tietoa tämmöisestä. Niin, en mä tiedä. Siis action-kohtaukset ihan joo. Siis ihan hyviä. Ja siis vaikka tässä on tätä virefuuta, ne on sinänsä aika hyvin tehty. Ja tässä on oikeastaan aika paljon ammuskelua. Ja tässä roiskuu verta, ja mikä oli hyvä tosiaan. Ja siis veren roiskuminen. Ja sitten tässä on aika iso body countti. Yllättävän iso body countti. Ja hei, sitten mä tykkäsin siitä tosi paljon, että loppukähyssä ihan oikeasti gettis. Siinä on semmoisen niin kuin Shaolin munkit, niin kuin tikka suoraan vittu Chinese vitun Ghost Storysta. Niin Shaolin munkit on sillä niin kuin voodoo-nukella, tiedätkö sä, niin kuin tappelee sellainen mentaalinen taistelu. Siis samaan aikaan, kun Seagal vetää siellä, tiedätkö, niin kuin tappeluliikkeitä tällainen. Joo, hei, lisää tämmöstä, niin kuin näitä munkkeja tällainen, vähän enemmän mystiikkaa tällainen, tässä voisi olla ihan mielenkiintoinen elokuva. Tällaisen niin kuin jää vähän niin kuin joka saralla niin kuin vähän niin kuin tosiaan, aika paljon niin kuin puolitiehensä kyllä tämä leffa kyllä. Tässä näytteli semmonen äijä kuin Vincent Riotto, vähän Adam Sandlerin tyylinen äijä, joka se on itse asiassa ihan samanlainen rooli kuin tuossa Shadowmanissa. Silloin mä tajusin, että ei vittu, mä katselen tätä ihan liikaa. Mä tunnistin sen äijän Shadowmanista, ja se rooli on just tämmönen niin kuin mukakaveri, mikä kusettaa sitten, niin se oli siinä. Että tosi hieno jälleen näkeminen oli sitten kyllä tämän elokuvan kanssa. Ja siis pahikset, siinä oli tämmönen transuäijä ja siis semmonen niin kuin vakuuttavan olen kiinalainen martialatsu äijä, että varmasti ihan siis kummakin päteviä martial artisteja ja jotenkin mielenkiintoinen tiedätkö, niin kuin semmonen suhde siinä, että se oli niin kuin transu ja tavallinen. Se on, ehkä olisi voinut ehkä jotain enemmän saada irti siitä, että nyt sekin jäi vähän sotteis tynkä, mitä ei oikein käsitelty. Niin kuin kunnolla. Mutta actioni osuu perille, kyllä. Tämä on hyvä actioni filmi sinänsä ja varmasti semmonen niin kuin voisin tätä suositella varmaan sillä, että jos sä nyt muutaman näistä katot, niin kannattaa varmaan tää katsoa. Ei tää nyt mikään vitu Seagalin niin kuin teoksia kulta-aikojen tuotoksille vedä vertoja, mutta kuitenkin 2000-luvun rosterissa tää on ihan semmonen solid entry kyllä. Mä annan tälle uskallanko mä antaa 3 tähteä? 2,5. Sanotaan 2,5. Mennään 2,5, koska niinku kuitenkin mä olisin enemmän, vittu, Seagalin pitäisi puhua vähemmän ja niinku hakata enemmän. Se on niinku se juttu. Niinku. Niin. Ja sen jälkeen meillä on vielä toinen filmi tähän samaan jaksoon ja tietysti puhumme elokuvasta Submerged vuodelta 2005. Siis sen takia miksi tää rupeaa mua heti naurattaa on se, että siis tää on ollut pitkään mulla semmonen niinku Seagal yli kaikkein inhokki ja tätä mä vähän niinku pelkäsin tän kattomista sen takia, että tää on täällä aika loppupuolella. Et kun mä muistan, mä olin aikaisemmin kattonut, mä oon, että hyi vittu, tää on niin paska, vittu mä en pysty kattoon tätä. Silloin joskus, tiedätkö, kun olin nuori ja komea vielä, niin silloin kun tää tuli, niin taisi olla just näitä, että niin kun mä olin lopettanut Seagalin katsomista, se satunnaisesti, okei, tässä on joku Seagal, varmaan joku krapula aamuja, niin vuokrattiin se ja sitten ei vittu, ei voi olla totta kuinka paska. No, mutta nyt on uuden katselukerran vuoro sitten ja antakaas kun kerro. Submerketissä Steven Seagal esittää tämmöistä henkilöä kuin Chris Cody, todellakin tämmönen action man. Tämä on mies, joka on palkkamurhaaja, tai jonkin sanotin palkkasoturia tällä, ja se onkin vähän erilainen siinä mielessä, pistetään sitä ex-mercenary, koska se on ex sen takia, koska tämä mies on vankilassa, ja myös sen toinen kommandoryhmä, tai siis sen koko kommandoryhmä on jostain syystä sitten vedetty sitten
joo, siis tämä Seagalin porukka on sitten linnassa, ja sitten USA Navy tulee sinne, että hei vittu, te pääsette pois, jos te hoidatte yhden homman. Ja se homma on semmoinen, että siellä on sellainen patorakennelma, missä on tämmöinen jonkun hullun tiede, tai hullun diktaattorin, se on tehnyt basein sinne, ja sitten sillä on semmoinen hullu tiedemies, joka sitten on, kidnappaa ihmisiä, ja muun muassa sitten US Marines se on kidnappannut, niin on omiin käyttötarkoituksiin, ja niillä on semmoinen niin kuin mind control, virtuaalitodellisuuslasit, että tschiu, sä pistät ne päähän, niin sit sä pystyt jotenkin niin kuin istuttaa ihmisen aivoihin niin kuin semmoitteen niin kuin, tiedätkö, tehtävän, että sun täytyy tehdä tää, tai käy hirveet. Ja niin tulee semmoinen niin kuin mind controlled zombies, niin sanotusti näistä tämän tohtorin uhreista. No, Seagali lähtee sitten tietysti porukkaansa kanssa, ja ehkä niin kuin mieleenpainuvin henkilö tässä on toi Vinnie Jones on tässä porukassa, ja mä en tiedä, Vinnie Jones näyttelee aina samanlaista, oli rooli mikä tahansa, se on aina tämmönen samanlainen kuin hullu tämmönen cockney, jalkapallohulikaan, niin tosi uhkava olennon tyyppi. Mä oon varma, että Vinnie Jones on varmaan oikeasti mukava äijä, näin, mutta näissä filmeissä se tuntuu aina siltä, että se on tosi siis vittu semmonen tyyppi, mikä kävelee kadulla ja tiedätkö, niin kuin valmis vetään turpaan, saatana, pelkästään sitä, se ei tykkää sun verkkareiden väristä, niin semmonen äijä se on, mutta tässä se on ihan samanlainen, jo let's go kill somebody, tiedätkö, sä pääset linnasta, niin se on niinku se ensimmäinen ajatus sille, että vittu mä haluan tappaa jonkun, niin tämä on juuri oikea porukka tähän ryhmään, nimittäin Gary Daniels, eli martial arts expertti, on ollut yksi näistä ex-marineseissa, joka tämä porukka on sitten vanginnut tänne baseen sitten ja muuttanut siitä sitten sapteen niin kuin mind control äijä. No, ne menee sinne baseen tällä ja alkaa sitten hirveä rähinä ja sitten tästä tulee tämä filmin nimi, että ne ottaa nämä hostaket mukaan, palttivangit mukaan, menee sukellusveneen ja sitten menee niin kuin meren alle, veden alle. Tästä tulee submerge, tämä on tosi kaukaa haettu nimi kyllä, että tämä ei tarkoita juuri ollenkaan mitä. No siellä submarinassa sitten seuraa hirveä tappelu, kun paljastuukin, että nämä marine-äijät onkin sillain niin kuin mind controlin alaisena ja sitten ne alkaa tappelemaan ja mä rupesin oikein naurattaa, että mitä vittua, niin siis yhtäkkiä niinkun Seagali niinkun se ei yleensä tauntaa siis niinku hauku mitään vastustajaa, mutta yhtäkkiä Gary Daniels siis huuta "Cocksucker motherfucker!" "Cocksucker motherfucker!" Niinku mitä? "Cocksucker motherfucker!" Niinku yhtäkkiä niinkun Seagalin pieni Joe Pesci tuli esiin sitten tässä ihan out of the blue, mä olin sanoin, wow, hei Mr. Seagal, että niinku, mikäs nyt sitten, se on vissiin saanut hirveen adrenaliinipiikin sitten kuvauksissa, mutta niinku, tämä oli kyllä niinku hyvä kohtaus, niinku, näin helposti viihdytettävissä mä oon, että se näin filmit ei onnistu yleensä siinäkään kyllä. Tämä on ihan hyvää toimintaa. Tän on ohjannut semmonen äijä kuin Anthony Hickox. Eli sama jäbä, joka on ohjannut muun muassa Waxwork 1 ja 2, Return of the Living Dead 3. Ja sitten myös vähän aikaa kattelin ton toi Warlock 2. Se on monta tämmöstä halpisfilmiä. Oliko se muuten ohjannut sen Full Eclipsenkin vielä, mikä mulla on jossain tuo VHS. Mutta siis pointti on se, että Anthony Hickox on hyvinkin kokenut tämmönen low budget science fiction, horror, action ohjaaja kyllä. Ja sen kyllä huomaa tässä, että nämä on poikkeuksellisen hyvin tehtyjä nämä action kohtaukset. Sillä on näyttävää, tää on tankkeja räjähtää, on räjähtäviä, niin kuin, räjähtäviä tankkeja, räjähtäviä ihmisiä, räjähtäviä tynnyreitä. Ja verta roiskuu, kun ammutaan tällä. Mutta mä en kyllä tiedä, mitä vittua ne on tehnyt, niin kuin, minkä takia tää on pitänyt leikata sillä lailla vitun silpuksi kyllä. Mä olin sitten, ei, lopettakaa saatana, lopettakaa nyt sillä lailla. Niin kuin, välillä on sillä lailla, että niin kuin, miksi? Miksi pitää olla? Kattokaa vaikka tääkin kohtaus. I got him. First floor, 12 o'clock. Niin. Ei. En mä en jaksa edes vittu enää sanoa mitään tosta paskasta, mutta siis toi näyttää paskalta, toi näyttää amatöörimäiseltä ja vittu sun
Se on, tää on elokuva, tää ei oo mikään vitu rap, vitu coolio, vitu musiikkivideo. Ei tarvit tehdä noita vittu ylimääräistä vaivaa. En mä tiedä, onks tää nyt pilattu, siis niinku, onks tää niinku jotenkin ollut pilalla nää otokset jotenkin, että niitä on pitänyt feikata se tollain, niinku, sitä mä en tiedä, ehkä voi olla. En yllättyis vaikka oliskin saatan. Ja siis niinku vittu, ottaa huomioon tää vittu produktiossa, niinku, siis niinku, juman kautta Seagal on niin huonosti välillä dupattu, että siis sitä sä selvästi... Siis se ei edes yritä kuulostaa mun mielestä Seagalilta yhtään tää jäbä, mikä duppaa Seagalia. Se on aika vitunmoinen ongelma, koska tässä on varmaan puolet Seagalin dialogista on dupattu taas. What you got? You know what our orders were, Cody. Yes, ma'am. And as far as I'm concerned, it was mission accomplished. We went in there, destroyed the base and took all the prisoners. But this don't kill both of us. Just keep the data disk safe. I wouldn't count on that pardon if you lose it. You ain't lying about that. Hei, Louis! Float that radio boy! Joku siellä katsomassa kysyikin, että minkähän takia Seagal on aina dupattu. Se, en mä tiedä, nää on tehty varmaan niin halvalla, ja siis se ei oo varmaan kuulunut Seagalin sopimukseen, että sen tarvii tulla tekemään ADR niin, sitten tuotannon jälkeen. Että se on, teillä on Seagalin kanssa 3 viikkoa siinä aikaa kuvata, ja sitten kun ne on mennyt, niin Seagal lähtee, se on sorronnoon, lähtee seuraavaan etappiin, eikä todellakaan tule mitään typerää paskavilmiä enää äänittelään, siis niin kuin, varmaan jotain tämän tyyssä. Mutta miksi juuri Seagal, miksi juuri Seagalin kohdalla tämä on niin yleinen ongelma? Varmaan tätä muidenkin kohdalla tehdään, mutta ehkä se on siinä, että Seagalilla on niin semmoinen tunnistettava matala ääni kyllä, niin ehkä, en tiedä, vaikea sanoa kyllä. Tätä, siis alussa tämä on ihan oikeasti, vaikka tämä on silpuksi editoitu ja tällainen, niin siis... Tämä Anthony Hickox kuitenkin niin kuin tietää, minkälaista elokuvaa se tekee. Tämä elokuva on hyvin itsetietoinen. Se tietää sen, että okei, tämä on aika tämmöinen, aika kalkkuna filmi, että niin kuin, mutta niin kuin, enjoy the ride. Ja hei, kyllä mä niin kuin enjoyasin sen niin kuin ensimmäisen 50 minuuttia. Ihan tykkäsin meiningistä. Mutta sitten, niin kuin, mikä vittu siinä on, mitä vittu mä en edes tajua, niin kuin, miten tämä juoni kääntyy yhtäkkiä sillä lailla, että okei, sitten kun ne saa pelastettua nämä satanan panttivangit sieltä, niin mitä vittua, niin kuin, miksi tämä US Navy niin kuin päästää, ja minkähän takia muuten, okei, lähdetään siitä, minkähän takia tämä oli niin kuin se toinen vaihtoehto sitten US Navylle, että kun niiden oma SEAL-yksikkö tapetaan tai otetaan vangiksi, niin niillä ei ilmeisesti ketään muuta, niiden pitää vankilasta hakea niin kuin tämmöinen erittäin epäluotettava porukka kyllä, ja sitten ne vielä päästään ne sinne, niin kuin, mihin ne sitten ikinä menekään, se oli varmaan kuvattu taas Romaniassa, mutta se ilmeisesti pitäisi olla joku Etelä-Amerikan maa, en mä tiedä, niin kuin siis, tämä lähtee ihan oudollisesti väärään, ketä nämä vittu, onks nää palkkamurhaajia tai palkkiometsästäjiä tai palkkasotureita vai onks nää taas niinku joku James Bondeja tai onks tää tämmönen Mission Impossible -porukka, koska tää muuttuu niinku yhtäkkiä sitten agenttifilmissä, kun sitten ne alkaa jahtaan tätä tohtoria sitten niinku, kuka tekee tätä aivopesuhommaa, ja sitten tää niinku muuttuu taas tämmöset hyvin tyypilliset vittu agenttiseikkailu, sitä mä en tykännyt kyllä niinku yhtään, niinku tää on niin vittu nähty oikeesti vittu, mä en jaksa vittu, onneksi vittu, thank fucking Christ, niin vittu. Mun ei tarvitse tämän jälkeen enää yhtään vitun Seagalin agenttiseikkailua, ainakaan vähän aikaan katsoa kyllä, että... No, siinä menee sitten tänne vittu etsiä sitä tohtoria tällä, ja no, löytyyhän se sieltä, ja tässä on tietysti Kusimulkku saatana yksi niistä agenteista, se on sama äijä, ketä näyttelee Gormania tuossa Alliensissa, se on kans ollut miljoonassa filmissä, vittu, sama äijä, mikä näyttelee siinä Dark Floor, siinä Lordi-elokuvassa, no, se on tässäkin, ja se totta kai, aina kun se jätkä näyttelee, niin sä tiedät, se on, tossa on Kusimuna saatana, toi varmasti on traitori, se varmasti pettää tämän porukan, ja vittu, sä on niin monta näitä nähnyt, niin sä ulkoa tiedät asia, ja se on niin kuin ihan oikea kyllä niin kuin aavistus, koska niinhän siinä käy saakeli. Lopulta ne löytää sen paikan, ihan ok action-kohtaus tulee taas. Ja täytyy sanoa, että siis todi, siis yllättävän niin kuin semmoinen, niin kuin, tiedätkö, impressive se niin lopputaistelu, missä ajettiin autoilla ja helikopterilla mentiin silleen, että se helikopteri tippui sillä lailla maahan ja meni päin jotain kauppaa sillä lailla. Mä olin sieltä, okei, hei. Mä vähän veikkaan, että tää on kans näitä suoraa videoita. Tää ei oo mitenkään älyttömästi isompi budjetti ollut tässä, mutta niin kun, mä veikkaan, että tää pitkälti niin kun tää menee tän ohjaaja Anthony Hickoxin niin kun kontolle tää, että se on saanut pienellä tehtyä niin kun aika näyttäviäkin kohtauksia, mutta minkä vitun takia sun pitää leikata tällä tavalla, sitä mä en ymmärrä. En tiedä, onko se niin kun, leikkauspöydällä tehty ratkaisu sitten niin kun ilman ohjaajaa.
En tiedä. Mutta anyways, ei tää nyt niin paskalaja ollut kuin mitä mä muistelin. Ja itse asiassa tää oli, jos tää olisi loppuun sen 50 minuutin kohdalla, mä olisin ollut, että okei, tää oli varmaan Siikan syksyn parhaimpia, mutta valitettavasti se jatkuu vielä, tiedätkö, sen 45 minuuttia. Niin se sitten niin kuin, veti vähän alemmas tätä arvio. Mutta hei, mä annan, jos nyt tähtiä pitää pistää, niin jos nyt sanotaan verrataan vaikka Belly of the Beast, niin kyllä mä vähän enemmän tykkäsin. Tai siis tää oli mun mielestä, no tykkääminen tässä kontekstissa on vähän ehkä semmonen niinku kummallinen sana käyttää. Sanotaan näin, että tässä yhteydessä minä mieluummin katselin tämän elokuvan. Tämä tuotti minulle, tämä oli mielenkiintoisempi elokuva mulle katsoa tämä Supermarketi kuin toi Belly of the Beast. Mutta siis jos nyt ihan oikeasti vakavallisesti aletaan ajattelemaan, niin kyllä varmaan Belly of the Beast on oikeasti parempi elokuva. Mutta tämä tuotti mulle enemmän nautintoa jollain kummalla tavalla, joten mä annan tälle sitten 3 tähteä, jos mä aloin Belly of the Beastille 2,5, niin annetaan tälle 3 tähteä. Mutta missään olosuhteissa, ellet sä on niin alan ammattilainen, niin kun mäkin valitettavasti ehkä on, niin jos Siegel ammattilaisuudesta voidaan sanoa, että on Siegel ammattimaisuutta, niin jos et ole Siegel-ammattilainen, niin älä missään olosuhteissa katsele tätä elokuvaa kyllä. Se on ihan varma, että siis se saattaa kuulostaa niin kuin hauskalta idealta, mutta hei vittu, katoppas 20 Siegelia syksyn aikana, niin tiedät kyllä kattelees. Se tältä kertaa, seuraavalla kerralla meillä onkin sitten vielä yksi elokuva, ja sehän on tässä tämä elokuva, tämä tämmönen. Tämä ei ole oikeastaan semmonen niin kuin ehkä Siegel-elokuva, vaan puhutaan vähän tästä Siegelin pahisroolista, mikä on näitä harvoja hänen urallaan. Eli seuraavalla kerralla vedetään Siegelin pakettiin ja puhutaan Machete-elokuvasta ja heitetään pieni yhteenveto sitten Siegelin syksyn saalista. Joten tulehan seuraavalla kerralla finaalia katsomaan ja nyt minä toivotan sinulle oikein hyvää päivän jatkoa ja kaikki yleiset, eli paina tykkää ja tilaa kanava ja niin edespäin, niin edespäin. Ja älä katsele Siegelia, se on mun niin kuin semmonen vinkki, mitä voin ainoastaan silloin tarjota tällä hetkellä. Kiitos. Vittu. Kaksäkä, motherfucker! Motherfucker. Sucker, motherfucker!